taas on eristynyt. Mä on nyt saanut nämä kasaan. Mistä mä voisin ottaa kiinni, kun mä vähän heti maalia. Pulokimet toimii, hyvin liikkuu. Ja tämä osa, minkä takia mä tämän otinkin auki. Tämäkin liikkuu oikein hyvin. Ilman mitään rahinaa tai näin, kun tämä ei liikkunut ollenkaan. Sitten kummentamalla irrottaa ruosteista. Ja tuokin osa, niin tuo oli vielä tulla kiinni, niin mä kävin se äsken hakemaan ja puhdistin äkkiä. Ja heitin siihen maalin päälle. Sanokapa muuten mielipiteitä tästä. Kannattaisiko siihen heittää maali päälle vai kannattaisiko se antaa olla näin vaseliinilla voijeltu, niin kuin nytkin se on. Mä pyyhän siihen vaseliinia parhaani mukaan päälle, että se ei ruostuisi, kun se oli tämmönen kirkas. Se oli niin ruosteessa, että se meinasi tulla tuo holokki tuolta pihalle, kun mä hakkasin se vekisten pihalle tuota. Niin. Että olisiko se hyvä, jos mä maalaan se, silloin se ei ruostu. Mutta sitten kun mä hakkaan se ulos sieltä, niin sitten se maali on periaatteessa sama kuin se olisi ruosteessa. Siellä kun tuolla päässä ei ole mitään klappia, ihan pikkasen vaan. Niin. Mä heitin vielä nuihinkin vähän lisää maalia ja jos mä käännän tämä noin. Mä laitoin sinne uuden rasvanipaankin ja hyvä, että käänsin, kun sinne meni vähän maalia, kun mä nämä pulttien kanssa maalasin umpeen. Ettei ne ruostu. Ei ne varmaan ruostu, mutta no. Parempi elää kaiken varalta, kun ilman mitä sä nyt sanois silleen fiksusti, se on tää vanha neppä, että mulla oli pää hakattu ihan lyttyy tuosta. Pitää vielä kahtoo, että mihin mä hukkasin se toisen pään, mikä tuo menee tuosta nui läpi. Ja vielä, että meneekö nuihin joku jouset. Tämä menee näikkäsin tuosta läpi. Ja missä tuossa oli reikä? Joo, siinä on tuossa reikä. Tuosta tuohon tulee kiinni se, joka menee jarruille, rumpujarrulle, ja siihen tulee haarasokka, joka pitää kiinni. Ja tuossa sitten on reikä, niin meneekö tuosta sitten jousi tuonne nuin? Se olisi niin pirun kovassa kulumassa, että se ei ole oikein mikä paras mahdollinen. Siellä oli tuon tyyppiset jouset, niin kuin tuossa. Tuo ei ole kyllä tuolta, tuo jostakin Fiatin työkalupakista. Mutta joo, tämmöinen pikainen pikkupäivitys tässä. Katsotaanpas vielä, löytyisikö kuvauksen. Ei saatana, kun oli liikiä. Ei löytynyt tuolta. Mihinköhän mä olisin voinut laittaa se tärkeä osa. Onko se tuolla vielä paikalla? Ei se ole tuolla paikalla. Aha, se on tuossa vielä pihtien välissä kiinni. Menee samanlainen. Ultimate päästandardi. Ja joo, nyt siinä enää se yön yli kuivaa, aamulla sitten, tai aina aamulla, mutta huomisiltana sitten laittaa tätä paikalle ja näin, ja kahtua sitten näille pulteille, että mitä en ole tekemään, varmaan palataan kupukantapultit siitä läpi ukkomutterilla,
vatsustin vasemmille joka puolelle. Mutta joo. Lyöpäs tuota niin. Niin. Saatana. Kun mä sanoin silloin, että tuossa on paska tiivistä, nyt se tiiviste lähti kokonaan pois sieltä. Että tuo on niin kuin periaatteessa sama niin kuin se olisi kansi kokonaan auki. Otetaan täällä oikea oppinen tyyli, miten sinne menee virta. Juuri näin. Pitäisi siihen ehkä joku vähän pysyvän sinne, että vähän pahlinarvaa tuo kiinni. Vähän pysyvämmät tuota, niin systeemit, vaikka koko matkalta vetää rautalanka, niin kuin tuollekin lampuun on tehty. Ja pitäisi sitten ihan näiltä näin rosvolla sinne. Se on vaan vähän huono, kun tässä tuolla on lähin jakorasia. Siinä näis tyhjää paikkaa. Tällä puolella on, mutta siinä on ankara johto ees. On siinä muuten toinenkin. Tuostahan saatana saa sinne. Siitä on nämä vetty tännekin ne virtani. Siitä rosvolla tohon muu. Tää ei millään rosvolla hienostuneesti oikea oppisilla johtoliitännöillä. Puolet sähköistä. Tämä en ymmärrä, miksi pitää olla kaksi katkaisia, puolet ja puolet. Kukaan haluaa olla tämmössä puolivalossa, ehkä kuin kitupikin. Miksi vittu? Tuossa palaa, ettei muuhalla, ja tuossa palaa. Sitten jos mä laitan näin toisinpäin tämän, niin tuossa, tuossa ja yksi tuossa. Ja räjähtää. Pihallakin rupeaa olemaan jo pimiä, se kello on jotakin 11 maissa varmaan. Ai. Oppelissa on mukaan tehokaskin tämä valo, täällä silti näe mitään. Eikö se muuten ole, että jos tohon laittaa ledin, niin se ei ole niin tehokas kuin tuo, mikä siinä nyt on? Vai onko se just, että se on tehokkaampi? Sumari. Muuta teissä saatana, kun tyhjentää akkua kahta tehokkaan. Joku pikkukivi oli levyjarru välissä. Vittu tää kamera kyllä ei näytä niin paskasti. Laitetaan pitkä päälle. Näkyy videollakin jotain. Nää oli hyvä päälle, ettei ihmiset on. Mitä vittu on siellä keskellä yötä pitkä päälle? Meidän nuoruudessa on ollut tommosia T-Fordsia melkein. Joo, katellaan uudemman